Kuntatyönantaja vaatii hoitajia samaan ruotuun muiden kanssa. Kuvioon ei sovi, että jotkut saisivat enemmän kuin toiset. Miksi ei? Muillakin aloilla ollaan valmiita maksamaan koulutuksesta ja ammattitaidosta. Yhdeksän ulkomaan puhelu omasta puhelinyhtiöstäsi. Paakkuuntuva hyvälaatuinen Cassius kissan hiekka. Nyt 24,90. K-kaupasta. Pizzaa nimi muistiin. Happi on nyt Aagan Odorox. Hajuhappi. Kaikkea sitä joutuukin tekemään saadakseen auton näyttämään hyvältä. Uuden Opel Astra Caravanin kanssa kaikki on paljon helpompaa. Sehän näyttääkin upealta sellaisena kuin on. Second neuronic though. Christian Rutu is awesome. Good. Hey, that muistaakseni. Hey, that might on bite. Kami, pitääkö paikka? Pelkään häviämistä. Suomessa on parasta on kesä, sauna, salmiakki. Kun sä oot ulkomailla, sä et saa salmiakki, sun tulee salmiakki himo. Hullut Bonnell vaihtoviikot Sotkalla. Hyvitämme satasen vanhasta patjastasi, kun vaihdat uuteen joustinpatjaan. Lisäksi tuomme patjat kotiisi veloituksetta. Ja viemme samalla vanhat pois. Lisää Sotka-lehdestä. Puuvilla painat. Nyt. Seppälästä. Where's the clubs? I don't know. As a man, you're stupid, you know that? Ja mihinkäs ajetaan? Ihan minne vaan. Vastuuta koko Suomesta. Kokoomus. Opel liikkeissä taas hyvä tarjous. Suomen suosituin karavaan, Astra Caravan. Koeajan länsiautossa, varistossa tai Suomen ojalla. Nykyisillä päättäjillä on sukset pahasti ristissä. On aika tuulettaa ja valita eduskuntaan nuoria, rehellisiä tekijöitä. Nyt päätetään sinunkin tulevaisuudestasi. Olen Tapani Mäkinen ja tarvitsen tukesi.